Mennä! Tähän meni niinku tyhjää vaan. Onko yllättävän hyvä pito? Häh? Mä luulen, että se sutasee, mutta ei sutase. Joo. Mä plumasin tuossa, siellä oli joku johonkin suohon. Koitapa filmata, tää menee samalle filmille, niin Joo. katsotaan miten tuo tulee. Elikkä mistä mä paikan? Ei mistään, siellä on filmi pyörii koko ajan. Okei. Tää on niin jyrkkä tää mäki, sitähän ei voi niinku nähdä sitä filmin kautta. Jos ei edes pystytä pysyä. Ei. Mä menen vähän tästä jyrkemmästä kohdasta kuin mistä mä olen. Joo. Aha, hyvä veikkää. Ja siikaa tulee verkoissa samaan aikaan. Niin, tuolla ne on Ei verkko. voi moittia. Tuo. Siellä on verkko. Kyllä. Tästä. Joo.